Ja tänään täällä on Juuso Boy ja tänään me pelataan Autopiaa. Elikkäs niin, tää on mun ensimmäinen video. Mä oon kyllä tehnyt yhden videon, mutta se oli liian pitkä. Joten aloitetaan pelaamaan. No niin. Mut mun nimi on tässä eri, mä oon kyllä Juuso Boy tässä YouTubessa. Tästä ei tuu hirveen pitkä video. Ja mä yritin tehdä videon vähän kanssa sitten, mutta sitten se ei tallentanut sitä siihen. Niin sitten mä ajattelin tehdä uuden videon. Ja tässä nyt mä ajattelin vähän hakkailla. Siinä video ajattelin, että tää nyt pitää laittaa sinne. Ja koska tää ei ole niin pitkä, tää ei oleva. Niin sitten mä olin vähän niinku sillä, että ei niinku, että ei tää ole hauskaa, kun ei se tallentanut sitä. Olisi vaan ollut hauskaa, että kun tänään on aika myöhä, niin tuskin kukaan katsoo tätä videota nyt heti. Kun ei teistä kukaan kyllä katso, mutta eli tästä on vähän niinku mun ensimmäinen video tässä kanavalla. Ja mä laitan kyllä mun kanavan profiilin kyllä. Ja joten otetaan toi yksi noin. Sitten tulee noita. Tästä tulee näitä. Jees, ja mulla on niinku etten oo mitään pro tässä. Ja voitte laittaa myös kommentteihin jotain semmoista, mitä haluatte. Ja niin no. Oho, nyt mä tämmösen mappiin. Ei tämmöseen. Elikkäs meidän pitää mennä nyt semmosen kuin zombie. Saanko mä vähän pitäis kirjoittelee. Mä haluan zombie. Teillekin zombie. Ette saa makia. Haha, lälläs lää. Niin, nyt menee täysiä. Ei. No niin. Elikkäs mulla ei nyt tähän aikaan ole siipiä. Joten mun on niinku pakko jostakin hankkia. Että sillä lailla, että tuskin tässä nyt kauaa tätä pelaillaan. Kyllä huomenna ehkä jos mä jaksan tehdä videon. Ja moni teistä ei tiedä vielä, jos ette kattonut mun kavereiden tai vanhojen kaverit, tai ne on mun kaverit. En tiedä sen. Niin siinä. Otin muuta Pekka tänään. Aina sanoi, että se on tehnyt mun kaveri sanoi, että sen niminen kuin Sakseli. Väli 1, 2, 3. Sen niminen Jurbettaja, eli mun kaveri. Niin se on tehnyt ainakin videoita. Sitten on mun toinen kaveri. Mutta se ei, mä en muista sen nimeä, koska se ei kertonut. Ja toinen on Kapsu 40. Ja totta kai nyt voit laittaa kommentteihin kaikkia, mitä haluatte. Paitsi älkää todellakaan laittako mitään huonoa. Koska tää on mun ensimmäinen krouto koko video mun elämässäni. Mä en oo siis ikinä tehnyt videota. En oo todellakaan hyvä tekee videoita. Ja nyt kun mä muutun zombiksi, mä tajan lähteä. Koska tää video ei taida kestä niin kauan. Ettei halua mitään kommentteihin laittaa silleen, että nyt sulla on pitkiä videoita. Mä en nyt hirveästi voi sille mitään ja mahdollisesti tulee pian zombi. Apua, äiti.
En halua apua. Oh, fuck. Aivan sori. Sori, mä ei ole pitänyt kirjoilla. Näin. I'm ready. Yes. I did it. Se on vaan sinne, että mä pääsin puutus pois. Elikkäs tää video on tässä. Ja muista tilata ainakin. Se olisi ihan kiva, jos on vähän ainakin 3 tilaajaa, kun tämä on mun ensimmäinen video, niin on vähän niinku sille. Mä ehkä teen vlogeikin, jos mä teen. Niin. Joo. Se video oli siinä, joten moikka!